salaperäinen haamujen yö. On yö kuin outo maailma, joka usein yllättää. Se on haamujen haalima ja ihmisestä välittää. Minä kerran kohtasin sellaisen, joka minulta kyseli, oletko sinä itsesi läheinen? Näin outous minua läheni. Minä yritin siihen vastata, ihan kun en tietäisi. Sillä haamuhan eli kutsussa, halusi olla minun kaveri. Yö sen kuin aina vaan tummui. Haamun näky, se parani. Minun katseeni sammui, sekä ajatukset pahasti sumeni. Tämä tapahtui Nuuksion kairalla, eräällä yöni retkellä. Oli siellä haamut vallassa, siellä puiden oksien keskellä. Minut valtasi kauhun aika, kun juttelin haamun kanssa. Sillä oksien raossa oli taika, joka tuijotti sieltä minua. Taas se haamu jotain sanoi, jotain oudon kiehtovaa. Sillä se minulta vettä anoi, jotta voisi itsensä parantaa. Taas kurkistin oksien rakoon, kukakohan sieltä minulle jutteli. Meinasin lähteä pakoon, mut se todella minulta aneli. Oli pimeää kuin kellarissa. En uskaltanut vettä hakea, vaikka olinkin kutsunnassa. Oli aamu siinä ihan vierellä. Aloin hiljaa hyräilemään jotain tuttua virttä ja sain haamun lähtemään vetämään perässään hirttä. Jotain tuttua siinä tosin oli, ihan kuin joku kuorsaisi. Ja hirret sanoi, koli, koli, koli. Siis näinhän ne minulle vastasi. Kuu nousi kirkkaana taivaalle. Sekä minun haamuni lähti pois. Sinne pehmeälle sammaleelle. On ihmislähtähti, kuin siellä se olisi. Minä ja minun mielikuvitus. Ne juttelit kaiken totena. Oli yöllä outo kutsumus. Haamut elivät siellä todella. Ihminen elää itsensä kanssa. Niinhän se pitää tapahtua. Ei mielen haamu ole ansa, vaan sitä elämän todellisuutta. Yö kutsuu meitä usein haamuilemaan, eikä uni jätä, alkaen jopa kummittelemaan. Antaa kauneuden tulla meitä perhoilemaan.
se toive on mulla, että se jokaisen päivän pelastaa.